Lukusanat. Lukusanat puhekielessä. Toivottavasti olette jo katsoneet meidän muita videoita lukusanoista. Kiitoksia myös teidän kommenteista. Huomasimme, että monia kiinnostaa, miten lukusanoja sanotaan puhekielessä. Ne tosiaan kuulostavat erilaisilta. Luetaan ne nyt yhdessä. Kuuntele ja toista. 1. Ensimmäinen. Eka. Ykkönen. Kaksi. Toinen. Toka. Kakkonen. Kolme. Kolmas. Kolmonen. Neljä. Neljäs. Nelonen. Viisi. Viides. Vitonen. Viitonen. Kuusi. Kuudes. Kutonen. Kuutonen. Seitsemän. Seitsemäs. Seiska. Kahdeksan. Kahdeksas. Kahdeksas. Kasi. Yhdeksän. Yhdeksäs. Yhdeksäs. Ysi. Kymmenen. Kymmenes. Kymppi. Eka ja toka ovat superlyhyet muodot. Muut ovat numeroiden nimet. Ne eivät ole vain järjestyslukujen muotoja. Huomaa, että numeroilla 5 ja 6 on nimen kaksi variaatiota. Seuraavaksi katsotaan lauseesimerkkejä ja tilanteita, joissa näitä numeroita voidaan käyttää. Kuulet fraasin ensin yleiskielellä ja sitten puhekielellä. Me olimme Pariisissa ensimmäistä kertaa. Me oltiin ekaa kertaa Pariisissa. Toisella luokalla on 20 opiskelijaa. Tokalla luokalla on 20 opiskelijaa. Minä tulen bussilla numero 3. Mä tuun kolmosella.
Neljännen luokan opiskelijat lähtevät retkelle. Nelosluokkalaiset lähtee retkelle. Meidän uusi osoite on Metsäkatu 6. Me asutaan Metsäkatu 6:ssa. Pääsenkö bussilla numero 7 keskustaan? Pääsenkö 7:lla keskustaan? Pekka jäi 8:nnelle luokalle. Pekka jäi 8:lle. Minun pitää tulla kotiin 9:ksi. Mun pitää tulla kotsaan 9:ksi. Voitko lainata 10 €? Voitko vipata 10? Meidän isoäiti asuu 5. kerroksessa. Meidän mummu asuu 5. Katso lisää järjestysluvuista meidän kanavalta.